Morjens. Jos mä olisin kokoomuslainen äänestäjä, niin mä soittaisin ministerille, vaikka Orpolle, että kuule, terve Petteri. Pitääkö mun ihan pokkana täällä niin kuin puhua ihmisille vielä kotiuskonto- ja isänmaa-ideologiasta, kun sinä ministeriryhmän kanssa olet ajamassa ensinnäkin yrittäjien koteja alas, koska te olette onnistuneet vuosikymmenen aikana luomaan tästä yhden maailman rankimmin verottavista yhteiskunnista. No nyt voi kaikki nousta taputtamaan sitten kansitakin kahisten. Näin siinä on vaan käynyt. Tämänhetkinen ministeriryhmä piutpaut välittää suomalaisesta yrittäjästä. Ja näin mä sanoisin terveiseni Petteri Orpolle. Uskonto. Haalitaan tänne halpatyövoimaa kolmansista maista. Tuodaan tänne toinen uskonto, joka on muutamien vuosikymmenten jälkeen vaarassa siirtyä valtauskonnoksi. Meillä on naapurimaassa hyvä esimerkki. 2050 siellä minaretit kaikuu. Kyllä mä sanoisin näin, että isänmaan kohdalla kohottaisin ääntä ja karjasisin, että eikö se nyt perkele mene kalloon. Että isänmaata ei puolusteta menemällä liittovaltioon ja antamalla päätösvaltaa vieraille. Sen jälkeenhän tässä maassa on mahtava yrittää, kun Brysseli verottaa ja siellä joku meidän asioista tietämätön päättää, mitä me saamme tehdä. Jos mä olisin keskustapuolueen äänestäjä, niin mä tarttuisin luuriin ja mä soittaisin Sipilälle, että terve Sipilä. Tuossa mun naapurissa on lihatuottaja ja maidontuottaja, joita mä arvostan suuresti. Kiitos muuten heille, kaikille, jotka tähän maahan ruokaa tekee. Heidän yrittämisensä on tehty ihan helvetiksi. Siis semmoinen direktiivi himmeli jatkuvasti päällä ja vaatimukset ja kuviot, että ei kerta kaikkiaan mä nostan hattua, että äijät jaksaa vielä. Sanoisin ministeri Sipilälle, että kuule, häpeä koko ukko. Sinä et tee mitään muuta maanviljelijöiden eteen, muuta kuin suostut kaikkeen, joka vaikeuttaa heidän toimiaan. Etkä kehitä yhtään mitään, muuta kuin katselet omaa napaa ja sidosryhmien pärjäämistä. Äijän tarkoituksena on pilkkoa tämä maa ja yksityistää ja myydä palapalalta pois. Ja sama homma kuin Petteri Orpolle. Lopeta se liittovaltiokiima ja rakasta isänmaatas. Aikuinen mies. No joo, jos mä olisin demareiden äänestäjä, niin mä soittaisin Antti Rinteelle ja sanoisin, että kuule, terve Antti. Sä puolue on unohtanut jotain. Meillähän on tällä hetkellä tilanne se, että työväenpuolue haluaa myöskin tähän maahan halpatyövoimaa ja demareiden mielestä tänne varmaan mahtuisi 3 miljoonaa hyysettävää, koska olen kuullut useasti, että mikään ei ole keltää pois, koska raha tulee seinästä ja sähkötöpselistä. Rakkaat ystävät, demarit, pikkasen pitää ennen tehdä jotain ennen kuin ne sieltä seinästä tulee. Sanoisin Antille, että lopeta se vouhottaminen ja monikulttuurihöttä ja kaiken maailman hihulihömppä ja rupea tekemään sitä vanhaa demaripolitiikkaa työläisten puolesta. Kun mä olen perussuomalaisten äänestäjä, niin mun on helppo soittaa Jussi Halla-aholle ja kiittää häntä reilun 10 vuoden oikeassa olemisesta ja siitä, että hän on jaksanut kaiken sen paskamyrskyn ympärillä puolustaa suomalaista kulttuuria, suomalaista kansaa, suomen kieltä ja kaikkea sitä hienoa, mitä meillä tässä maassa vielä jäljellä on. Herrasmiehelle voin tässä sanoa ihan suoraan, että mielestäni olet tehnyt yhden miehen housuissa komppanian työt ja jaksamista jatkoon täältä 100% tuki. Perussuomalaiselle puheenjohtajalle voin myöskin sanoa kiitokset siitä, että linja ei tule pettämään siinä suhteessa, että me emme hyväksy ylikansallisiin höttäfirmoihin, rahan lappaamista, tuulivoimatuet. Me emme hyväksy yksinkertaisesti sitä, että lapataan miljarditolkulla vuodessa sellaisiin kohteisiin, jotka eivät hyödytä suomalaista
pätkän vertaa, ja me emme hyväksy sitä, että valta siirtyy pikkuhiljaa Euroopan unionille. Me emme hyväksy sitä päivää, että joku brysseliläinen käskee meitä täysin, kun se tällä hetkellä jo käskee 80%. Suomen laithan ovat suurin osin Euroopan lakien alapuolella. Jos mä olisin vasemmistoliiton äänestäjä, niin mä soittaisin Li Anderssonille ja sanoisin, että vaihda tarrat läppäriin. Jos mä olisin vihreiden äänestäjä, niin mä soittaisin kyllä ja sanoisin vihreiden puheenjohtajan Toukolle, että vihreys on ihan kivaa asia, mutta ilmeisesti tuota teidänkään puoluetta ei ole perustettu tällaiseksi velkäksi kapula rattaisiin puolueeksi, vaan palaisin sielläkin vanhoille linjoille, eli katselemaan näitä luontohommia ja sellaisia, eikä vaalimaan kaikkien näiden hyysäripuolueiden kanssa sitä yhtä ja samaa ideologiaa. Eli Suomi täyteen muita kuin suomalaisia politiikkaa. Kristillisdemokraateille mulla ei ole tällä hetkellä isompia terveisiä. Ruotsalainen kansanpuolue, takiaiskielipuolue, nyt saa olla mun puolesta missä lystää. Heillä ei ole kuin yksi teema. Se on itse asiassa näin, että RKP:hän on vain yhden teeman puolue. Perussuomalaisia syytetään yhden teeman puolueeksi, mutta kukaan ei sitä tosiasiaa myönnä, että meillä on yksi, vain yksi, yhden asian puolue, ja se on RKP. Hehän hyväksyvät ihan mitä vaan, kunhan pakkoruotsi pysyy. Näin se vaan kylmä totuus on. No joo, tämmönen pläjäys täältä, ja miksikäkö Suomessa menee päin helvettiä, ja meillä on 100 miljardia valtionvelkaa. No siksi, koska yksikään näistä puolueista, mitä mainitsin, pois luettuna perussuomalaiset, eivät näköjään tällä kokoonpanolla, mitä heitä eduskunnassa istuu, välitä hevon paskaa suomalaisuudesta, tämän kansan hyvinvoinnista ja siitä, mitä meille ja tälle kansalle, tuleville sukupolville kuuluu 100 vuoden päästä. Täällä ei kuulu mitään muuta tällä menolla kuin se laulu, minkä Teuvo Hakkarainen laulaa pläjäytti ensimmäisenä kansanedustajapäivänään. Kaikesta huolimatta mun on pakko sanoa, että mua syyllistetään aina välillä siitä, että mä oon niin järkyttävä vihainen, kun mä teen näitä videoita, mutta ihan oikeesti niin en mä oo hirveen vihainen. Mua ottaa vaan pataan määrätyt asiat. Ja mun luonne on semmonen, että mä sanon ne suoraan silloin, kun mä jotain mieltä oon. Sanoppa sinäkin. Se olisi hyvä, kun suomalaiset rupeisi oikeasti puhumaan näistä asioista, kaikista asioista, hyvistä ja huonoista asioista. Ihan kylmän viileesti, sano se naapuri sitten justiin mitä halusi. Se on kuule helpompi hengittää, kun puhuu suoraan ja pitää omat mielipiteensä. Näillä mennään kaikkialle Suomeen. Siis yli poliittisten rajojen toivotan erittäin hyvää viikonloppua. Morjens!